Me ollaan menossa 4th of July ryhmäkilpailu 24H tai ehkä enemmän. Tulee varmaan hieno reissu, mutta tässä vaiheessa ei kiinnosta kyllä paskaakaan. Rupeaa kun saadaan kamat päälle ja päästään hiipparemaan taas mettään. Niin meininki hiukan toinen. Ja lähteminen aina niin helvetin vaikea. Perinteisesti jenkkirautain kärjessä. Armored Astro with snow camouflage. As known as Recon Rekka. In English, Recon Rekka. Astrosta meni lataus. On se nyt ihan vitun kuiva. Ei oo öljykin. Mihin vittu se on hävennyt? Someone has stolen our oils from this vehicle. Astro, this is oil truck 1 coming over. Can you repeat that? This is oil truck 1 over. This is oileton auto 1 over. Okay guys, we are now moving in. Watch out, there might be some hot chicks around. Over. Oh. Yes, we have found some oil. Oh, golden S. Gold 24 karatin öljyä. This is oil truck 1, we have eyes on you. Roger that, over. But we have fixed the car Yes. as Astro and we probably move on, right? We are good to go. That was confirmation. Yes. Ajoneuvo Mars. Tää on semmonen, että sit vaan heittää Bowmanin tohon noin ja suojalla sit. Tää maskilta ja jotenkin kuumentaa. Joo. Tai se akonitsia. Kans se mun. Mitä vittu? Ja pelkät sotavideoita. Kaikki kerätään! Pokemon! Sieltä lähtee ensimmäinen ryhmä. Se on Samulin sotakiinnostuksen taso. Täys nolla. Niin kuin aina ennenkin. Tilanne on pysynyt stabiilina. Päästään niitä tehtäviä tekemään illalla, niin sit rupee. Milloin nukutaan? Ai niin joo. Ai niin meillä on se. Jos syödään, joo. Mulla ei mitään hyvää. Joo, okei. Joudutaan pari sekuntia. Nyt me lähdetään liikkeelle. Katsotaan selvitäänkö elossa. Pölyt! Ja linssi on muuten ihan pölyt. Moi! Nyt näkee. Silmät ihan hiekat. Ja hiekka on ties missä. Gearit on hiekas. Hyvä hiekas. Siisti. Tää keuhko. Joo. Make. Tuolla on Hepolampi. Joo, niin me ajateltiin, että se on varmaan Tuo. se. Julppasin sit tohon ojaa. Aivan täysillä. Just sillä kengällä missä ei vetoketju toimi. Onko saatana kenkä ihan paskassa. Ei vitu. Mä ajattelin, että just suomalainen rekonryhmä on selviytynyt yhdestä rastista 20. Onko pojat soija? On suojaa. Ei enää oo. Rupeaa olemaan vähän laantumaan jo. Antin kanssa osaa itse tunti puskas, kun odotettiin. Voi oikeesti vitu kauan kantaa pari reppu. Oli aika lähellä, että te tullut hakee niitä itse sieltä. Niin mä vähän ajattelin. Konte tuntui se. Joo, ne on vieläkin siellä. Käykää kipasessa. Ja vitun pitkä matka aika sinne ja sitten takaisin. Juu. Samuli oli nopea. Silloin oli tuo rikka selän koko ajan. Se on kiintynyt siihen. Juhani, mitä tunnelmissa lähdetään liikenteeseen? Vittu kai soija. Ihan hyvissä kyllä. Nyt on se rekorrekko koko ajan. Kyllä se nuo sahaa äkkiä. No niin, rakennetaan tässä lauttaa
kuljetettavalla ammuslautikkorepulle. Pojat valmistautuvat uimaan. Täällä on parasta insinöörityön näytettä meneillään. This is Recon Special Forces swimming action in the ocean and the river and the lake. There might be some sharks and piranhas. I hope the 3D piranhas are here. Tässä on meidän rafti. Pitikö tää kiertää? Okei. Viimeistä suoraa viedään. I got the package. Don't drop it. Me oltiin ihan valmiina ottaa kontakti noihin. Joo. Vittu. Pilattiin jätkien missioni. Tultiin tuolta väärästä suunnasta, kun toisella oli missioni kesken ja ammuttiin vastapuoli ja sitten ammuttiin myös se missioni ja yrittänyt maaliosasto ja tehtävää yrittänyt ryhmä. Phantom Power. I'm taking the low. Engage that BMP. Sun täytyy vetää se pitkäksi. Cinco käteen. Let's take the cinco. Take the singo! Kovat jätkät kävelee saatana. Samuel. Olette kaikki kuolleita nyt. Sovitaanko näin? Sovitaan vaan. No niin, moro vaan. No oli miina. PKJ erätulilla. Ollaan perustettu meidän super secret tukikohta. Mennäänkö molemmin puolin tie? Linja vaan. Tie vielä. Kaikki piilossa. Ei teilläkään ihan kaikki missä mukaan sen. Mitä? Vasa jäi nukkumaan. Ei, kaikki tossa. Tulee tuolta takaa 2 miestä. Helvettä pari sekuntia. Älkää jättäkö hei! Medic! Medic! Joo, me oltiin... Mitä se tehtiin? Me yllätettiin äsken tossa, Anaan sai hittiin. Mitä me äsken, mihin mä jäin? Me ollaan tänne yönä tehty. Yöllä ollaan sodittu. Tapettu VIP, itse asiassa otettiin se kiinni ja... Tehtävä vaihtui tuolla 5 kertaa. Niin vaihtui, kun meillä on ollut 10 tehtävää ja me ollaan suoritettu niitä kaikkia. Ainut vaan, että me otettiin vähän ravaa tässä edestakaisin, kun tuli aina more important mission. Sitten me saatiin tällaiset patchit tuolta, kun oltiin hyviä ja kaapattiin se jäbä sieltä ja sitten puhuteltiin sitä ja kidutettiin ja kiusattiin ja sitten saatiin kaikki juttuja ja sitten me vietiin se tänne ja sitten se toi antoi meille sen lapun, missä on kaikkien paikat. Me voitais mennä niin muuten frägään nyt kaikki telttoihin. Olisiko vähän ilkeitä, kun... Niin.
Joo, nyt mennään nukkumaan. Nyt mennään nukkuun, alkaa vähän uni painaa tässä meidän suloisella laavurakennelmaa. Mulla on tällainen musta naamiopuku päällä. Täällä on tällaista ryhmärakkautta puun alla. Vihollista on oletettavasti kumpareilla. Me tuodaan teet iskuun siihen ihan kiinni. Tulitykyryhmä erilleen, sitten harjanteen oikeaan laitaan menevä iskuryhmä ja vasempaan laitaan menevä iskuryhmä. Ryhmät erilleen. Fiilikset. Ihan jees. Mennään vähän hyökkäämään hyökkäysvaltuun. Heti kun se ajaa alas, tehdään siinä jossain. No. Viholliskontakti kukkulan päällä. 1 tiputettu. Tein tämmösen ensimmäisen leirikikkeli. Antti sanoi, että ei ole kauhean hyvä, mutta mielestäni aika onnistunut. Enpä sanonut, että hyvä. Se on matkalla, mutta vihreä on sitten joku toinen. Mikä se oli nyt? Mission. Mikä oli mission? Millainen mission oli? Tämä viimeinen mission. Siitä ei tullut kato videokuvaa laisinkaan. Niin. Meidän piti tuolta toisesta päästä kenttää tulla tänne parkkipaikalle. Ja piti sitten ihan oman pään mukaan valita reittiä. Siellä saattaa tulla sitten viholliskontakteja jossain kohtaa. Me mentiin semmosia suoreittejä. ei tullut yhtään kontaktia. Tulipas. Siellä aidan luona tuli jossain joku pieni taistelukontakti. Ei taistelu. Katsekontakti. Mahdollisesti vieraan ryhmään. Heti mennyt. Joo. Sitten päätettiin, että ei lähdetä tappelemaan. Annettiin niitten mennä ja mentiin omaan reittiin. 1,5 tuntia siihen reissuun vissiin meni. Ja nyt päästiin vähän vaihtaa puhdasta vaatetta päälle ja pesemään vähän naamaa. Odotellaan loppubriefiä. Ystävähäkö? Annetaan aplodit järjestävälle seuralle, koska he kyllä sen ansaitsee. Tosiaan niin toiset aplodit kyllä menee sitten kaikille teille, eli kiitokset tästä tapahtumasta. Oli erittäin hieno katsoa tätä touhua. Mahtavaa touhua. Ette ikinä arvaa mihin ollaan saavuttu. En voikaan zoomata siihen. Meillä on Astro edessä. Se jää edelleen mysteeriksi.